Oletko kuullut lääkärin tietokantojen hoitoketjusta? Jotain, joo. No, mä näytän sulle, miten voit hyödyntää sairaanhoitopiirien hoitoketjuja. Löydät ne suoraan esimerkiksi lääkärin käsikirjan artikkelista. Avataan Terveysportin etusivulta lääkärin tietokannat. Tehdään hakusanalla diabetes. Avataan artikkeli tuore tyypin 2 diabetes. Löydät sairaanhoitopiirien omat hoitoketjut esimerkiksi vasemmasta sivupalkista. Hoitoketjut löytyvät myös haun osumista oikeasta sarakkeesta. Hoitoketjut voivat sisältää muun muassa linkkejä sairaanhoitopiirien tarjoamiin materiaaleihin, laskureita, käypähoitosuosituksia sekä yhteystietoja. Hoitoketjut päivittyvät sitä mukaan, kun sairaanhoitopiirit niitä päivittävät. Tutustu lääkärin tietokantojen hoitoketjuihin ja muihin ohjevideoihin.